Moi ja tervetuloa tälle ruotsin kielen ääntämisen pikakurssille. Mun nimi on Adam ja mä oon teidän opettaja. Niin kuin voitte kuulla, suomeni on kaukana täydellisestä, mutta toivottavasti kuitenkin ymmärrämme toisiamme. Tässä videossa käyn nopeasti läpi tärkeimpiä asioita ruotsin kielen lausumisesta, antaakseni teille perustietoja siitä, miten järjestelmä toimii. Tietenkään monia yksityiskohtia ei voida käydä läpi näin nopeassa esitelmässä, mutta kaikeksi onneksi kerron monista sellaisista asioista muilla videoilla. Tässä videossa keskityn enimmäkseen Suomen ruotsiin, mutta yritän myös tuoda esiin riikin ruotsin ääntämistä. No niin, aloitetaan. Aloitetaan vokaaleista. Ruotsissa on kahdeksan perusvokaalia. Näistä neljä kirjoitetaan kuten Suomessa ja lausutaan myös melkein samalla tavalla. N E kirjoitetaan joko E tai Ä, mikä on suuri ero Suomeen verrattuna. Sama tilanne on äänteessä O, jota voidaan kirjoittaa joko Olla tai ruotsalaisella Olla. N U on myös ongelmallinen, koska Ruotsissa tämä kirjoitetaan myös O. Lopuksi ruotsin kielessä on ääne y, jota ei ole suomen kielessä. Tätä äännettä merkitään u-kirjaimella, mikä on myös suuri ero suomen kieleen verrattuna. Katsotaan jokaisesta äänteestä esimerkkisana. Ta, vi, ny, dö, le, to, bu, ny. Näiden äänteiden lisäksi on olemassa myös avoimia versioita eestä ja östä. Nämä äännetään ä ja ö, ja niitä käytetään vain ennen r. -ää. Avointa versiota östä käytetään aina, mutta vastaavaa versiota eestä useimmiten ei käytetä, jos äänne on pitkä ja kirjoitetaan muodossa e. Esimerkiksi härre, värre, leera lära, TÖR, göra. Joten suomenkielisen kannattaa varoa seuraavia tilanteita. Kirjaimia ä, o ja u ei äännetä samalla tavalla kuin suomessa. Kirjaimet e, ä ja ö lausutaan eri lailla ennen äänettä r. Ja kirjain o lausutaan joko oona tai uuna ilman hyvää tapaa ennustaa, kumpa käyttää. Jos täytyy arvata, on turvallisempaa käyttää äänettä U, kun se on pitkä, ja äänettä O, kun se on lyhyt. Ruotsissa on neljä tärkeää eroa Suomen-ruotsiin verrattuna. 1. Kun suomenruotsissa, kuten Suomessakin, vokaalit äännetään enemmän tai vähemmän samalla tavalla riippumatta siitä, onko ne lyhyitä vai pitkiä niin riikinruotsissa pitkät ja lyhyt vokaalit ovat usein erilaatuisia ääntämykseltään. 2. Riikinruotsi erottaa pitkän ään ja pitkän ään, kun suomenruotsissa ne äännetään samalla tavalla. 3. Riikinruotsissa y-vokaali äännetään erilailla lailla kuin suomenruotsissa. Riikinruotsissa se on lähempänä ytä, kun suomenruotsissa se on yn ja uun välissä. 4. Riikinruotsissa pitkät vokaalit lausutaan usein diftongeina, mikä tarkoittaa, että niissä on ylimääräinen ääne lopussa. Suomen kuten Suomessakaan, sellaista ei ole lainkaan. Sanotaan esimerkiksi seuraavat sanat ensin suomeruotsiksi ja sitten riikinruotsiksi. Leen. Leen. Fyl. full, län, ful, full. Mitä tulee konsonantteihin, ruotsin kielessä on kaksi äännettä, joita ei ole ollenkaan Suomessa. Esiäänne ja tiiäänne. Esiäänne lausutaan sh tai sh, ja se voidaan kirjoittaa monella eri tavalla. Nämä kirjoitustavat löytyvät alkuperäisistä ruotsin kielen sanoista ja nämä löytyvät alkuaan vierasperäisistä sanoista. Huomatkaa, että SK kirjoitetaan vain silloin, kun sen perässä on vokaali E, I, Y, Ä tai Ö, ja vain silloin, kun vokaali on painollinen. Esimerkkejä esiäänteestä ovat Shu, Shina, Shärna, Garage, Match. lausutaan ch tai S-äänteenä, jota edeltää T. Tämäkin äänne voidaan kirjoittaa monella tapaa, vaikka se ei ole yhtä paha kuin S-äänne. Huomatkaa, että kuten tapauksessa SK, K-kirjainta käytetään vain ennen vokaaleja E, I, Y, Ä ja Ö. Esimerkiksi chata chöpa, chul, stachun. Nämä kaksi äännettä ovat muuten todella erilaisia sumeruotsissa ja riikinruotsissa. esimerkiksi Kiina, Chöpä vastaan Kiina, "köpa". Huomatkaa myös, että kirjanyhdistelmää ti lausutaan Riikin riikinruotsissa. Kirjaimella G on sama suhde etuvokaaleihin kuin eskoolla ja koolla. Ennen painollista äänettä E, I, Y, Ä ja Ö, G lausutaan äänteenä J, kuten sanoissa J ja Jöra. G äännetään myös J-nä R ja L jälkeen, kuten sanoissa Ari ja Helli. Muita huomioitavia kirjoitustapoja on nämä, koska ensimmäinen konsonantti on mykkä, kuten sanoissa Jelp ja Jys. Riikinruotsissa tämä koskee myös kirjanyhdistelmä DJ. Kirjanyhdistelmä NG lausutaan normaalisti kuten Suomessakin, ilman äänettä G, kuten finger. Myös yhdistelmä GN äänetään usein ng kuten vagn. Riikinruotsin piirre joka on syytä muistaa, on, että konsonanttiyhdistelmät rd, rl, rn, rs ja rt lausutaan yksittäisinä äänteinä, joita ei ole suomen kielessä. Esimerkkejä ovat bot, stjärna, fosh. Tätä ei tapahdu suomenruotsin yleiskielessä, mutta sitä esiintyy Pohjanmaan, Ahvenanmaan ja Länsi-Uudenmaan murteissa, ja suomenruotsalaisessa puhekielessäkin on tavallista, että R ei lausuta ennen D, L, N ja S. Lopuksi haluan tuoda esille konsonanttien poiston. Tätä ei usein pidetä osana yleiskieltä, mutta se on niin yleistä, että olisi tyhmää olla mainitsematta siitä. Normaalissa ruotsinkielisessä puheessa viimeinen konsonantti poistetaan monesti, kun sana ei korosteta. Tämä tapahtuu usein konsonantteille D ja G tai tosi yleisille sanoille, kuten ok ja TIL. Hyviä esimerkkejä tästä ovat yleiset ilmaukset gunat ja takko On myös sanoja, joissa kirjoitusasun konsonanttia ei puhekielessä ole laisinkaan, eikä sitä sen takia koskaan lausuta. Esimerkiksi sanoissa e ja d tai taivutuspäätteissä, kuten sanoissa hyse ja skriivi. Ja jos kaikki tämä on teidän mielestä outoa, muistakaa, että suomeksikin voi sanoa esimerkiksi ihan sama tai mä oon Helsingissä. Ja nyt konsonanttien jälkeen on aika puhua painotuksesta ja pituudesta. Tämä on keskeistä ruotsinkielen äänijärjestelmälle ja mielestäni on hyödyllistä käydä se läpi. Ruotsinkielessä ensinnäkin mikä tahansa tavu voi olla painollinen, kuten sanoissa spegel, radera ja tradition. Suomen kielessä asia on toisin. Paino on aina ensimmäisellä tavulla. Tosin ruotsin kielessäkin ruotsalaisperäisessä kantasanastossa sanan ensimmäinen tavu on aina painollinen. Sanat, joissa paino on jollain myöhemmällä tavulla, voikin tästä syystä helposti tunnistaa lainaperäisiksi. Ja painollisen tavun tunnistaminen on ruotsin kielessä ääntämyksen kannalta tärkeää koska tässä tavussa on oltava joku pitkä vokaali tai pitkä konsonantti, ja tämä tavu on ainoa, jossa pitkä ääne ylipäätänsä voi esiintyä. Painottomissa tavoissa kaikki äänteet ovat lyhyitä. Näinhän ei ole suomen kielessä, jossa kaikki äänteet voivat olla lyhyitä tai pitkiä, missä tavussa hyvänsä. Verrataan. Suomen sanat lasi, hillo, hiiri ja kiinni edustavat neljää erilaista lyhyiden ja pitkien äänteiden yhdistelmiä. Ruotsin kielessä on olemassa vain kaksi keskimmäistä, koska korostetut tavut tarvitsevat yhden pitkän äänteen. Ensimmäinen tyyppi voi esiintyä suomen ruotsin murteissa ja arkikielessä, mutta emme huomioi sitä tällä kertaa. Kun kerran ruotsin kieli hyväksyy vain nämä kaksi pituutta, kirjoittamisenkaan ei tarvitse olla niin tarkkaa kuin Suomessa. Tästä syystä ruotsin kielessä kirjoitetaan vain yksi konsonantti pitkän vokaalin jälkeen ja kaksi, jos vokaali on lyhyt. Esimerkiksi eet, et, sil, sil, byte, bytte, vesa, vessa. Jos lopussa ei ole konsonanttia, vokaali on pitkä kuten sanoissa go ja sto. Muistattahan, että ainoastaan painollisissa tavoissa voi esiintyä pitkiä äänteitä. Mikäli siis ruotsin kirjakielessä esiintyy kaksoiskonsonantteja painottomissa tavoissa, ovat nämä ainoastaan koristeellisia, eikä niitä tule ääntää pitkinä. Esimerkiksi sanassa affair, f ei ole pitkä, ja vaikka sanassa control onkin pitkä l, niin verbissä kontrollera älä äännetään lyhyenä, koska se ei seuraa enää lyhyttä painollista vokaalia. Ennen kahta konsonanttia vokaali on yleensä lyhyt, mutta se voi olla myös pitkä ennen tiettyjä yhdistelmiä, sekä silloin kun perusmuodossa on pitkä vokaali, koska siinä on vain yksi konsonantti. Esimerkiksi sanoissa pärla, segra, vakna ja burd joissa on edellä mainitut konsonanttiyhdistelmät, sekä sanoissa fiint ja leest, jotka perustuvat sanoihin fiin ja leesa. Huomionarvoisia poikkeuksia näihin sääntöihin ovat kirjaimet J ja M, jotka ovat yleensä pitkiä, vaikka ne kirjoitetaisiinkin vain kerran, kuten sanoissa hai ja hem. Sama koskee usein N-kirjainta, kuten sanoissa han ja ven. Muistakaa myös, että kaksoisko kirjoitetaan CK, kuten tak. Yhteys painotuksen ja pituuden välillä on myös merkittävä prosodisella tasolla, koska lauseissakin joitain sanoja painotetaan enemmän kuin toisia. Ruotsin kielessä pitkät vokaalit ja konsonantit näkyvät usein vain painollisissa sanoissa, ja ne ovat heikentyneet jonkin verran painottomissa sanoissa. Kuunnelkaa esimerkiksi seuraava lause, jossa painolliset sanat on merkattu punaisella. blommor i Fäärän. Kuten voitte kuulla, pituusero on paljon merkittävämpi painollisissa sanoissa, kun taas painottamat sanat sulavat enemmän tai vähemmän yhteen, jolloin pituutta ei niin huomaa. Ja täten olemme suorittaneet lyhyen ruotsin kielen ääntämisen pikakurssimme. Toivon, että olette saaneet uutta tietoa, joka auttaa teitä hallitsemaan kielen. Jos haluatte nähdä lisää ruotsin tai muunkielisiä videoita, seuratkaa jatkossakin tätä kanavaa. Kiitos paljon, että katsoitte.